Tervetuloa Ikimetsän taikakääreen pariin ja oikein hyvää sydänten ja kavioiden päivää. Ja jos et ole tarpeeksi proni, että ymmärsit mistä ihmeestä on kyse, niin teille oikein hyvää ystävän päivää. Elikkäs, mitäs tällä kertaa? No, otetaan nyt vaikka tämän päivän poniaiheiset ostokset, jotka eivät ole leluja, koska tästä nykyisestä lelualosta, joka on nyt rantautumassa Suomeen, niin ei ole niin mitään semmoista tällä hetkellä, mitä haluaisin ostaa. Haluamani blind packit olen ostanut ja no, sen yhden Fluttershy, isokokoisen Fluttershy ostin myös. No, yksi blind pack on vielä, jonka haluaisin, mutta se ei ole niin pakollinen. Minuette edelleenkin niin on päässyt pakenemaan. Paikalliseen Prismaan oli tuossa alkuviikosta, huomasin, että oli tullut myyntiin niin näitä uusia blind packeja, mutta huomasin myös sitten harmikseni, että niistä oli osa jo ostettu ja valitettavasti tämä blind pack numero 7, eli Minuette, oli sitten ostettu. Muut, mitä halusin tästä sarjasta, olin jo ostanut erästä toisesta paikasta. No, siitähän tein videonkin. Ja sieltäkin oli sitten, sielläkään ei Minuetteja ollut, kuten tuosta aiemmasta videosta, niin käy ilmikin. Joo, mutta siis tämän päivän poniostokset. Ensiksikin ostin magneettisarjan. Niin, siis magneetteja. Tuon Fluttershy ja muutaman pienemmän magneetin niin sain joululahjaksi tässä kotimaisten Pronien joululahjan vaihtosysteemissä. Mutta nyt kun tämän koko sarjan tuolla kaupassa näin, niin ajattelin, että ostetaan nyt koko sarja, että saadaan täysisarja ja saadaan muistakin hahmoista magneetteja. No, nyt on Fluttershysta niin tuplakappale ja muutamasta näistä pienemmästäkin magneetista tuplakappaleet, mutta ei se mitään. On tuolla jääkaapin ovea ja kylppärissä peilikaappia ja lääkekaappia ja ties mitä. Että kyllä näille paikka jostain aina löytyy. Joo, nämä olivat sellainen puoli heräteostos, että kun nyt satuin näkemään, niin ostin. Itse asiassa en ajatellut ensin, että ne ovat magneetteja. Ajattelin vain, että nämä on jotain tarroja. Ja katson, että sama Fluttershy-kuva on käytetty jossain tarrasarjassa kuin mitä minulla on magneettina. Mutta sitten huomasin, että siinähän lukee, että magneetteja. Tuollainen on takaa, jos joku ei ole nähnyt. Ja sitten täysin heräteostos. Vain koska nämä olivat käden ulottuvilla tuosta magneeteista, niin nappasin mukaan tällaisen tarra-arkin, jossa on pieniä ponitarroja ja niissä on tuommoista kimalletta näissä tarroissa. Eli tämä oli aika lailla heräteostos, en hirveästi ole enää nykyisin tarroihin, tai tarrat eivät hirveästi kiinnosta, mutta heräteostos. Siellä oli myös samassa kaupassa, samassa hyllyssä käden ulottuvilla niin ponikiiltokuvia. No, ensiksikin en ole hirveän kiinnostunut kiiltokuvista, vielä vähemmän kuin tarroista. Mutta suurin syy, miksi jätin nämä kiiltokuvat omaan arvoonsa, oli, että ne olivat generaatio 3 poneja. Ja niin varmasti suurin osa nyt ymmärtää, miksi jätin ne sinne hyllyyn. Kyllä, varmaan joku lapsi niin ne sieltä ostaa. Tietysti niitä oli enemmän kuin yksi paketti, mutta kyllä niitä varmaan lapset ostaa. Joo, mitäs sitten? No, voisin vaikka sanoa muutaman sanan tästä huhutusta Equestria Girls spin-off-sarjasta. Miksi niin huhutusta? Koska no, sitä ei ole ehkä vielä täysin varmistettu. Elikkäs, joo,
Itse en hirveää paniikkia vielä ottaa tästä hommasta. Aion antaa sille sarjalle, jos se nyt tulee, niin mahdollisuuden, olkoonkin, että on ihmisversiot tai humanoidiversiot näistä rakastamistamme poneista olisikin siinä, niin yritän antaa sarjalle mahdollisuuden ja katso sitten sen jälkeen, kun on joku ensimmäinen osa, tai jos tämä on puhuttu elokuva sitten, niin, tai siis elokuva, joka tulee, niin jos se on tämän sarjan pilotti, niin katsoo, että minkälainen se pilotti on, ja jos ei kiinnosta sitten yhtään, niin sitten voi jättää sen sarjan omaan onnensa nojaan. Mikäli siis kyseessä on tällainen rinnakkais spin-off-sarja. Sitten jos tällaiset ihmisversiot poneista niin syrjäyttää kokonaan tämän meidän rakastamien ponien seikkailut, tai siis tämän nykyisen Friendship is Magic-sarjan. Sitten voidaan alkaa niin lähettämään uhkauskirjeitä Hasbrolle, tai no ei ehkä kannata sitä tehdä, älkää tehkö sitä, mutta siitä voi ottaa vähän enemmän nokkinsa, jos niin käy. Mutta enemmän kuin tuo Equestria Girls huhut, niin enemmän kuin ne, minua on itse asiassa tässä menneellä viikolla niin ärsyttänyt ja ottanut päähän nuo Funkoon vinyylihahmot, siis poni-vinyylihahmot tietysti. Ja miksi näin? No, viime viikon lopulla, olisiko ollut torstai tai perjantai, niin tuo forbiddenplanet.com, josta olen joskus aikoinaan action-figurejakin ostanut, joka sijaitsee myös Euroopassa, tuolla Britanniassa, niin tämä liike niin oli ottanut valikoimiinsa nämä Funkoon My Little Pony -vinyylihahmot. Tai siis ne olivat siellä ennakkotilauksessa tietysti, koska nämä hahmot on vielä Hot Topic exclusiveja tällä hetkellä. No, olin todella iloinen, että Forbidden Planet oli nämä valikoimissa ottanut, ja ajattelin, että jos tekisin ennakkotilauksen, tietysti ajattelin, että jos tilaisi vaikka ensin ennakkoon, niin Rainbow Dashin ja Derbyn, ja sitten myöhemmin niin Fluttershy ja Dr. Hoovesin, koska ne olivat vasta ilmestymässä niin paljon myöhemmin syksyllä, ja Derby ja Rainbow Dash olivat tulossa tuossa joskus alkukesästä. No, mikä siinä? Menin tänne forbiddenplanet.com-sivustolle ja pistin nämä kaksi haluamani hahmoa niin tuonne ostoskoriin, kunnes huomasin, että toimituskulut Rainbow Dashille ja Derbylle olisivat olleet 55 puntaa. Ei hyvä. Koska jos se muutetaan euroiksi, niin se on pitkälle päälle 60 €. En tiedä, meneekö se 70 yli, mutta yli 60 ainakin. Joo, ei. En maksa kahden 5 tuumaa korkean hahmon toimituksesta niin 55 puntaa. Aivan hirveä. No, sitten ajattelin, että entäs jos otan tuosta toisen pois, että paljonko on toimituskulut yhdelle, että niin hahmolle. No, toimituskulut olivat 18 puntaa. Ei se sekään ole oikein hyvä, koska en silti halua maksaa niin 14 semmoiselle hahmolle, joka maksaa 14 puntaa, niin 18 toimituskuluja.
Ja ottaen huomioon, että kyseinen paikka, joka niitä myy, niin on eurooppalainen. Ja no, minä tästä lähetin sitten sähköpostia tuonne Forbidden Planetille, koska heidän asiakkaansa olin jo ja olen sieltä ennenkin siis ostanut, niin kysyin näistä toimituskuluista, että onko tosiaan niin, että minimitoimituskulut on 18 puntaa Suomeen. Ja vastaus oli, että joo, että toimituskulut on viime aikoina vähän noussut, että niin voit ehkä yrittää tilata useamman kappaleen tuotteita mahdollisesti, että voi toimituskuluja yhdistellä. Mutta tässä tapauksessa se ei tietenkään toimi, jos 2 toimituskulut on yhtä paljon kuin 3 yksittäisen kappaleen samaa tuotetta. Että näin. No, päätin sitten tehdä testin, että onko nämä hinnat pelkästään näille ponituotteille, siis näille haluamalle milleni vinyyliponeille, vai onko jotain, koskeeko ne muitakin tuotteita tai mitä muut tuotteet antavat. Tein tämmöisen ihan verrokkitestin ja pistin ostoskoriin, tietysti tyhjensin ostoskoriin ensin, mutta pistin ostoskoriin niin Nekan valmistaman RoboCop action-figuurin. Miksi näin? No, se ei liity mitenkään poneihin, mutta sen takia näin, että kyseinen action-figuuri on yksi tuote, minkä olen aikoinaan ostanut kyseisestä paikasta. Joten se oli oikein hyvä verrokkitestiin. Laitoin tämän hahmon koriin ja yllätys toimituskulut olivat sillekin 18 puntaa. Ja silloin kun itse ostin tämän hahmon, siitä on noin 1,5 vuotta. Se oli jotain loppusyksy, olisiko ollut lokakuu 2011. Niin silloin toimituskulut olivat 7 puntaa. Joo, pikkasen on noussut toimituskulut. Ja sitten kun luin eräältä foorumilta, että niin taisi olla Equestria Dailyn erässä kommentissa eräs suomalainen kirjoitti, että hän oli pistänyt Forbidden Planetista niin yhden sarjakuvalehden ostoskoriin ja sekin oli 18 puntaa, eli joo tosiaan toimituskulut on niin 18 puntaa kyseisestä puljusta niin Suomeen. Joo, pitää vain miettiä, että mistä Funko'n vinyylihahmot sitten saisi hankittua. forbiddenplanet.comista en. Ja myöskin päätin, että minun asiakkuuteni ja ostokseni kyseisestä puljusta ovat lopullisesti ohi, koska nämä toimituskulut näyttävät olevan nykyisin aivan hirveät. Mutta joo, eiköhän tämä riitä tältä erää. Joten me näemme seuraavalla kerralla taas Ikimetsän taikakäärmeen parissa, joko vähän yleisemmin tai uutisten merkeissä. Mutta joka tapauksessa se on siihen asti. Heippa ja näkemiin!